Koville ottaa köyhällä. Niinkö? Elämä on se näin. Ei kansan päätöksiin ole valittamista. Että nyt kun kansa on äänensä antanut, niin se vastaa tästä vaalituloksesta. Mä epäilen, että tämä yhdistettynä EU:hun, niin maalla on kylmä. Siellä on hallahuuru aivan takuu varmasti. Ja ehkä sen täytyy kuolla, niin kuin Raamatussa sanotaan, että ensin täytyy nisun jyvän pudota maahan ja kuolla, ennen kuin se voi kantaa uutta tähkää.